Tule ottaa, tässä on monta. Just kerettiin. No, aikoo tota siivota nää huomenna pois. Taskuun. Laitat sä äidin taskuun. Tonne. No niin, hyvä. No niin. Voi ei, tippu kastania. Me kerettiin niinku just. Koska ne sanoi, että ne olisi huomenna kerännyt ne kaikki pois jo. Mutta nyt tänne. Täällä onkin näyttäisi olevan kaikkea kivaa. Olisi kiva kyllä löytää jotain kortteja. Hallo! Halloween, joo, täällä on. Otetaan tommosia mustakissatarroja. Tuolla on vähän niinku teemana nämä mustat kissat. Sä voit ottaa ne. Otetaan sulle Olivia kans. Haluutsä tommosia? Haluutsä tommosia kurpitsatarroja vai hämähäkkitarroja? Vai kurkuu tommosia kummitustarroja? No, kai. Mikä toi? Ai tää kurpitsa. Häkki! Ai häkki. Joo. Otetaan häkki. Otetaan vähän Olivialle tommosia tarroja. Niin se voi vähän niin kuin leikkiä nytten, kun on Halloween. Vau, mihin se menee? Tähän. Mhm. Tähän. Okei. Vau. Mitä häkki? Mhm. Koskaan puhuu vähän aikaa silleen vähän kovempaa, kun oli vielä just nukahtamis, kun tosi sikeässä unessa. Tätä päivää enemmän en ole ollut vielä kerännyt tekemään hirveästi mitään syksyn juttuja. Paitsi käytiin silloin niitä kurpitsoja hakemaan. Sitten mä ostin tämmösen yksi päivä tämmösen kissamuotin. Mä tein semmosia musta kissakeksejä sitten lähempänä H-hetkeä. Juhlitteks te niin kun, miten te juhlistatte tätä seasonia tai juhlitteks te Halloweenia tai jotain? Samhainia tai vastaavaa. Onko teillä jotain ehdotuksia just sille, että mitä tekisi? Tai sille, että mulla on ihan hirveästi sille pläänättynä. Joku kummituskäyrä olisi tosi kiva tehdä tai joku vastaava tässä lokakuussa. Koska sitten lokakuun jälkeen alkaa joulu. Full on joulu. Jouluodotus. Se Porvo on kummitus. Mikä on se kummituskävely vai kummitusten yö tai joku tommonen, se olisi ihan sikakiva. Täytyy vielä kysyä, että jos mä saan Olivia silloin hoitoon. Joko sen saa silloin hoitoon silloin perjantaina tai sitten Olivia tulee mukaan. Mut mä halusin. Ja kiva, että me yritettiin niitä kastanioita, siis kävi ihan sikahyvä tuuri. Mä taisin kertoa tossa aiemmin, mutta mä kerron varmuuden vuoksi. Alunperin suunnitelma, että mentäis tänään just sinne. Sinne Korkeavuoren kadulle ja sinne, missä on nää putingit ja designmuseot ja näin. Se oli eka suunnitelma, mutta mä olisin, jaksaako sitten kävennä, että ehkä että jos mä menen sitten vasta huomenna. Mut sitten onneksi mä sain raahattua meidät sinne tänään, koska siis oikeasti mä kysyin siltä niin kun siinä olisi mennyt mies haravoimassa niitä kastaneita pois. Mä olisin, että mitä tapahtuu? Niin kuin, että saadaanko me ottaa tässä, että kertaanko me ottaa näitä tästä vielä, että älä haravoi vielä tästä kolmaa tulille. Semmoinen ihan, että me tullaan, tänne tullaan hakea sitten pois
pois tässä huomenna. Elikkä se olisi ollut huomenna, niin ei välttämättä olisi ollut siellä enää, kun oltaisiin mennyt sinne. Oli vitsi. Ja me kerättiin sitten myös se putinki. Niin se olisi ollut kans kiinni jonkun inventaarion takia huomenna. Niin. Aika hitoinen tuuri, että mentiin tänään. Ja sika kiva tehdä tommosia pieniä retkiä, pieniä juttuja. Niistä tulee tosi hyvä mieli. Sitten jotenkin ihana keräillä just tehdä tossa semmonen juttu, että keräillä Olivian kanssa niitä kastanioita, kun sen tosiaan niin kuin kolmas nimi on kastania, niin mun mielestä se on hirveän hauska juttu. Tää on semmonen juttu. Niistä me käytiin siellä kahvilla. Olivian kyllä niin siinä mielessä tullut muuhun, että sit se huusi siellä, että kahvilaa, pitää päästä kahvilaan. Sit kun mä sen putinkiin, niin se oli siellä silleen wow, kaikki pyyhekumeja ja katsoin siellä silleen wow, mitä pyyhekumeja. Ihan sillä kiva jotenkin taas kuvata. Mä olin silleen niinku, oli joku semmonen ihme epäröinti tossa välissä tai semmonen, en mä tiedä mistä se tuli, mut sit tämmönen tavan kivaa. Käytiin vaan höpötellä ja ajatellaan, että siellä on joku tyyppi kuuntelemassa ja jotenkin, en mä tiedä. Tai itsellä on, jos sille, kun katsoo jotain tiettyjä tyyppien blogeja, niin sitten tulee semmoinen fiilis. Vähän niin kuin olisi, tämä nyt kuulostaa ehkä miten hassulta. Silleen tosi kaveri tai semmoinen yksi toinen kaveri siellä jossain. Anyway, ehkä jotkut teistä samaistutaan fiilikseen, mutta joo. Ja sit musta tuntuu jotenkin, että mä niinku kuvaan siinä mielessä niinku mun kaverin, että silleen, että sitten just niinku semmoiselle samantyyppiselle, tai samantyyppiselle, mutta ehkä samanhenkisille ihmisille, tai silleen aluksi jos jännitti silleen, että kuvais jotenkin ihmisille, jotka tietenkin ihan luonnollista ajatella, että joo, jos ihmiset ei tykkää, no joo, sit niinku, että kun ajattele, että sä kuvaat niille ihmisille, joiden mielestä on kiva hengailla sun, niinku tässä sun kanssa ja vähän niinku, en mä tiedä, koska just itselläkin silloin, kun on ollut vaikka tuntenut olonsa yksinäiseksi tai muuta, niin sit on ollut kiva, että on ollut silleen, saa maistua johonkin tyyppeen tai silleen. Tommonen pieni ramblaus. But that's how I feel. Mut joo, mä varmaan lopetan tän ekan lokakuun halloween videon. Tää ei enää seuraavasti. Moikka!